Tervetuloa Mubexin videolle. No niin, se olis Mubex tässä taas, terve. Wings.io, beta ja... Homman nimi on se, että Steam ei ole mutella. Toivottavasti siellä ei tuu liikaa... Shaipaa, mutta yritetään olla vähän taas ensimmäinen, niin kuin sinne Snail Slither.io's olin. Niin yritetään olla Wings.io's, en tiedä todellakaan olenkaan, mutta tää on niinku paljon vaikeampi, tää on kunnon action-peli. Voisi sanoa, että tää vaatii enemmän ehkä taitoakin, ja täällä on ehkä serulla vähemmän pelaajia, koska nyt olen 28 ja mä en ottanut mitään. Täällä on alueita, jonne ei saa mennä, sitä pitää tulla tietyssä ajassa pois käsittääkseni. Ja mä olen ollut maksimissaan neljäntenä. Ja täällä tulee niinku tällaisia parasuteilla, tulee kaikkia droppeja, eli ylhäällä on sikäli hyvä olla, mutta joskus ne tippuu myös alhaan, ja tämä asia on tosi hyvä. No, ja tuo on aika OP kanssa, koska sillä voi vaan pyöriä ympyrää ja näin. Mä en tiedä, mikä tämä on. Aha, se on tämä. Tämmönen laaseri. Joka on sikäli vähän... No, tämä on just se hyvä. Näin vaan. Eihän tuo voi mulle mitään. Se meni sinne. Voiko tuokaa? Ei, tuo laaseri on paha tällaista vastaan. Oh yeah! Pääsin. Yritäkin. Miten se pysähtyy tolleen? Sitä minä. No tämä on just se laaseri. No on. No niin, nyt ollaan jo ensimmäisenä. Oh. Oh no. Ammuta toi. Ja tuo. Ei tällä aseella. Oh yeah! 5 kill streak. Nyt yritetään olla vähän rauhassa. Oh shit. Kerää kamaa, yritä olla, ettei ne ammu mua, koska ne kingiä yrittää helposti ampua. Dogin nimellä täälläkin saa jotain lippuja näköjään. Oho. Killed by Rocker Dragon. Niin kuin näitte. Ihan. Siis sillä lailla helppo ja sillä lailla vaikea, että aika paljon sikäli tuuristakin ja sitten... Mutta en mä taas toisaalta tiedä sitten. Oho, double kill. Siis olinko mä niinku kerralla toisena ja... Siis niinku tää on, vai en tiedä sitten onko täällä niin vähän porukkaa, että tää on tosiaan petavaihe. Nouse! Mä en tiedä mitenkä tuos, kun se alkaa tuolleen tippua, että siitä kun voi recoveraa, kun tyyliin pitää koneen oikein ja toivoa, ettei enää kukaan ammu. Ja HP:tä saa tosiaan noista parachuteilla tuolla laskuvarjolla tulee kamaa. Ja siis tää on tosi niinku, mä tykkään tästä oikeesti paljon enemmän kuin Akarioista ja Slither.io:sta. Siis tää on tämmönen actionia täynnä oleva pläjäys ja Slither.io on vähän semmonen tylsä, Akario on jo pelattu niin sanotusti, niin yritäkö vielä? Oho, se oli vahinko! Ei, älkää, no! Siis tää on hieno peli, koittakaa, Wings.io, siis, oho, okei, siis... Tää on kans niin nopea, että siis tässä ei kerkiä edes ottamaan päähän. Siis tuos pelaatte puoli tuntia Slither.io:ta, ootte toppina, sitten potuttaa 3 vuotta, kun te... tai sitten niinku, niin, en mä tiedä, mutta sitten, mä en tiedä saako näistä pisteitä, mitä näillä tekee nolla, kun tosta kerään noita. Mä vaan kerään. Eikö niillä saa noita pisteitä kans, niinku tapostakin. Sikäli tuolla alhaallakin on ihan hyvä ajaa, kai, en tiedä, ainakin turvallista. Sitten täälläkin voi vain tyylin kämppiä ja odottaa vähän droppia ja siellä on toppi näkyy tuolla lailla kruununa. Jaha! Mut siis, actionia täynnä oleva peli ennen kaikkea. Ihan bye vaan sulle. Oh no! Killed by. Ei, killed by. Siis, killed by bye. No shit. Niin, tuolta näkee aseijat ylin ammusmäärän ja niin se ei oo siis... Mä ajattelin, että ne on ajalliset. No en tiedä, voiko, onko ne ajalliset vai onko ne niinku sen mukaan, kuinka paljon on panoksia vai mitä? Mitä siinä on? Ja adblockia käytän, että niin... Ei tuu videolle mainoksia, koska niistä mainoksista ei minulle makseta. Oh! Ei! Tää on parempi tähän tilanteeseen, hakataan se. Oh, terve!
Tapaanko mä sen ensimmäinen sieltä? Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Okei, okay. ei tätä asetta. Äkkiä sieltä. Woohoo! Boom. Boom. Ei tätä taas. Oh shit! Tää on mahtava peli. Tää on mahtava peli, hei. Current score. Mä en tiedä, siis katsotaan paljon tällä servulla. Siis täältähän näkee sitten kuinka paljon tällä servulla väkeä. 26 tällä hetkellä. Et nää ei kai sitten oo isoja tosiaan, niin kuin mä sanoin siinä aluksi. Nää ei kai sitten oo isoja servuja. Tai sitten tuota... Tää on beta-vaiheessa sitten, kun tää on uusi peli ja... Niin, mä tiedän. Hei, siellä tulee. Tuo mä haluu. Sä oot kuollut, niin sä oot niin kuollut. Oh shit! Action! Action! Väistä liikkeitä! Osaa pitää väistää ja osaa pitää ottaa. Near miss. Siis mitenkin niin near miss. Hei, koitaan vähän, että kuinka kauan täällä saa olla. You abandoned the fight. Okei, joo, siellä on jotain. 3 sekuntia, olisiko? Ei, en mä tätä halua. Mikäli... No! Siis sikäli toi on ihan hyvä, mutta mä en silti dikkaa tosta laserista. Se on silleen... Sanotaanko, että jos on tosi paljon väkeä, niin se on hyvä. Mitä sä tiinät? Se lovi HP:lla yritän mua. Kuule, ei onna. Oh shit. Hei, lovit on tosi helppo tällä ensimmäisellä saada. Sitten... Wow, mikä tää on? Mikä tää on? Wow, wow. Wow, wow. Mikä tuli? Se mulla ei ikinä edes ollut tota, mä en oo tätä paljon pelannut. What's new? En tiedä. Tiedä mihinkä se nyt lataa. No niin, feedback. Semmonen. Yritään mennä. Aha. Se sieltä sanoo initial release. Tää on kai siis ihan justiinsa tullut. Ihan justiinsa tullut ja 11 mä vaan menen fullscreeniin tää. On siis ihan justiinsa tullut, että tässä on toki bugeja luultavasti. Mulle nyt ei vielä varsinaisesti tuo tullut, tai sitten että tässä on niin paljon bugeja, että niin, en mä tiedä. Ja sitten eihän se toki, että voi sanoa testiversioon, ja siinä ei ole ainuttakaan bugeja, että... Tota niin ne vaan sitten lisää tähän. Mom, tappoi minut. Hei, anna se, koitaan sitä laseria, näytetään, koitaan, kattakaa. Sillä pitää vaan tähdätä tuonne kauas. Sitten nämä lähitaistelut on tosi vaikeita sille. Se pitää heittää näin. Ah, shit. Se vaan kun mä en osunut niistä ainoaankaan. HP:ta nyt vaikka en sillä tee mitään. Oliko siellä joku lovi? Oho, oho, oho. Täynnä actioniinä ja... Kerinyt kissaa sanoma. Sieltä. Ei mä sitä halua, mä haluan sen toisen. Yeah! Ja mä tästä dikkaan enemmän. Double killi. Oho. Se siitä double killistä. Tää on ihan nätti kans. Tähdetään vain rinneni ja... Oho. Tosiaan, jos actionia kaipaa, teillä on tylsää, niin tässä sitä jotain. Siitä näin. Sulla on joku lovi. Hopeita. Sä et oo lovi. Sut mä ammun tuolla. Oh my! Ei saa! Mä olin senkin saamassa siinä näikkö, että ihan hyvin olin saamassa. Mitä mä oon heti neljäntenä? No! Ei, niin pisteet säilyy muutenkaan jotenkin aika hyvin. Okei. Okay. No mitenkä mä oon näin helposti täällä? Oh shit. Mä tarvitsen HPta. Mene pois sillä. Yritin sillä. Ei ole missään. Boom, bitch. Hello. Siitä vähän lisää. Tähtää. Älä ammu sillä. Tuo lähitaistelu on niin professionaali. Tää on taas tällaiseen. Oh shit, ei kannata törmätä, niin herää, nouse. No. Vielä vähän. Niin kuin lopetetaan tää video.
Siis... Mä voisin sanoa, että tästä tulee isompi juttu kuin Slytherin, koska Slytherin on... Mä veikkaan, että tosi moni on siihen tyylisistynyt. Shit! Sieltä on... No niin. Siellä! Siellä! Siinä! Siinä! Ota siinä! Okei, nyt... Jotenkin mä en saa tota laseri toimia. Mikä toi saakelin biimi on? Kun on hyperbiimi. Tämä on jotenkin se juttu. Kuolen nyt. Mikä mulla on? No... Ei otetaan tuo, mikä on se juttu. Dokelle vähän kuonoa siitä näin. Ja siltäkin sai sen. Täällä on se biimi. Käytäs, tappakaa se. Ei! Mä yritin vaan tuota toppia saada. Nyt mä menen sen päälle. Mihin se on? Et sä sillä... Miten se... Ei se kuole koskaan. No niin hyvä. Tiimityöllä saatiin se. Jotenkin siinä on sellainen... Yritäkki. Sinä doke, et minua saa... Ui, se toppi. Kellä tuo on? Tuo biimi on, toi on... Se on tapettava. Ui, mulla se... Ooo! Ei oo enää. Siis toi biimi, se on jotenkin mahtava. Mä vaan tipuin tuon päälle. Siis tää on niinku, että... Tätä ei nukuksissa pelatakaan. Voi! Ja kello on nyt... 23.15, että... Sikäli on... No! Eli aluksi ei voi ampua, siinä toi tommonen aika, mutta ei suokaa voida vissiin, että siinä on sellainen vähän... Mene nyt, sä oot lovi! Mitä sä siinä mutskittelet? Häh! Voinko siellä vedes olla tolla lailla hetken aikaa? Ja mulla, onko mulla vaan yksi tämmönen? No sitten käytetään se hyvin. Hello! Mitä sä teet? Oh shit! Tuli huono veto. HP:ta! Nyt mennään ylös! Oh yeah! Oh yeah! An. Yes. Eihän se oo toppi vai? Tappakaa se. Tappakaa te se toppi, niin mä hoidan nämä muut, niin... Tuu vaan eteen. Ei mäkö on toppi. Älkää viitsikö! Väistöliikkeitä. Oh shit. Oh, sekin osuu. Siitä. Ei mitään, tähän on hyvä lopettaa. Mä tykkään tosi paljon pelistä Wings.io. Menkää pelaan, mahtava peli. Tykkään. Go play. Ja näin edelleen se olisi. Moikka, moi, moi. Toivottavasti tykkäsit videosta. Morjes.